Ja tervetuloa tänne Nettäyt Iida-videoihin. Nyt Netta esittelee itsensä. Kai sä nyt kuulit, että mä aloitin? Sori. Moi, mä oon Netta, mä oon 12 ja tuolla toisella puolella kameraa on Iida ja se on 15. Mä en oo 15. Toi iPad tippuu kohta. Mä oon 13. Sori, mä muistin väärin. Ei kun mä oon 14, sori. Mä muistin vieläkin väärin, niin sori. Mä täytin eilen 14. Kai sä nyt muistat, kun se oli mun synttäri. Se oli eilen! Mä oltiin leffas silloin. Ai niin joo. Mä mentiin kattoo sen Minecraft. Se on tosi hyvä, vaikka se ei oikeesti. Siitä hullu eilen. Ihan. Ihan sama. Niin, puhu. Oota vähän sitä. Niin, että tää on meidän hieno, eikö sekin? Mä oon tehnyt sen. Tai niinku sillä, että toi Iida teki niinku ton, ja mä tein nää. Eiku Iida teki ton A ja mä tein lopun. Enkä tee. Niin tää alkoi siitä, että ensin Iida syntyi, sit mä synnyin. Sitten Joo, ei sun elämäntarinaa. Aloita nyt vaan normaalisti. ensin Iida syntyi, sit mä synnyin. Just. No hei, mä selitän. Okei. Eli tää alkoi siitä, kun toi Netta näytti mulle sen ja jonkun Marian tekemään musavideon. Ei kun meikkivideon. Sitten se laittoi sen Faseen. Se olisi halunnut laittaa sen YouTubeen, mutta ne ei osannut. Niin mä selitin. Ja sitten toi Netta halusi alkaa mun kotoa tehdä tällaisia videoita. Okei. Nytten se laulaa teille. Mitä sä laulat? Yhtä biisiä. Oota, pitääkin. Et laula suolapähkinä! Ei laulakaan, mutta Okei. Olis voinut miettiä vähän ennen tätä lähetystä. Flintstones, tässä Flintstones, perhekivikauden kautta. Vähän se on olo. Okei, tulee vielä jotain. Ota Bedrock, sieltä löytyy koodit Kirsten ja Shora. Hei, okei, ehkä riittää. Ota. Hei, oikeesti, sä pudotat tän mun sängyllä, otta tää patja putoo tästä. Oikeesti. Ota tää kamera, ota tää kamera, ota tää kamera. Sen ja padudun, naurassa taas miet syyn. Mä oon kaunis. Nyt mä otan kuminauhoja. Tässä on nyt kuminauhoja. Niitä ei kannata syödä, koska niistä tulee yleensä vatsanväänteitä. Sitten tässä on näettekö sitä puikot? Näkyykö ne? Sitten ne otetaan näin käteen. Ja sitten niitä napsutellaan tälleen tässä. Entä se ote vielä? No. Joo, nyt tehtiin. Okei. Sitten niitä napsutellaan tässä. Tälleen. Sitten otetaan sitten eteen ruokaa. Tässä tapauksessa kuminauhoja. Se laitetaan tähän. Mä näytän uudestaan. Näin. Ja sitten se laitetaan suuhun. Tämä maistuu kumilta. Okei. Osaatte sitten kaikki nyt. Joo! Okei. Anna se iPad tänne. Okei, tää on väärinpäin. Okei. Ja... Ai niin joo, tää loppuu nyt. Meidän tunnari vielä tähän loppuu. Oota hetki, mä etin täältä sen bassoon. Vitsi, mä löydän, missä se on. Missä tässä? Ja action. Netta on paras, Netta on paras, Netta on paras. Netta on paras, Netta on paras. Ja Iida on kuvaaja. Ja eli me jatketaan, jos tätä katsotaan yli 10 kertaa. Ei kun 10 on aika vähän. Jos sitä katsotaan yli 50 kertaa, me jatketaan. Joo, se on hyvä. Nähdään ensi kerralla siitä.